Tällä autotehtaalla kaikki lähtee jo konseptisuunnitteluvaiheesta. Eli silloin lähdetään suunnittelemaan esimerkiksi koko hitsaamon layouttia. Sitten tehdään 3D-layoutti, josta lähdetään jatkojalostamaan sitten solukohtaisia malleja, jotka viedään prosessimuleittiin ja siellä sitten taas katsotaan, tehdään työkaluverifiointi, eli tarkistetaan se, että kaikki kyseiset menetelmät, mitä siinä solussa pitää tehdä, pystytään tekemään olemassa olevilla työkaluilla tai niillä työkaluilla, jotka siihen on suunniteltu. Eli käytännössä kaikki lähtee tyhjästä tehtaasta siihen yksittäiseen pistehitsaussoluun, mitä oltiin tuolla kentällä jo kattomassakin. Ensin lähdemme rakentamaan line designerilla layouttia esisuunnitteluvaiheeseen. Sen jälkeen me saadaan line designerista suoraan mallit meidän process simulateen, eli meidän simulointijärjestelmään, ja siellä sitten voidaan rakentaa se solun lopulliseen muotoon. Ajansäästö ja sitten se, että saadaan kerralla valmiiksi. Eli siinä on taloudellinen aspekti, mutta myöskin ajallinen. Eli kun me kaikki pystytään etukäteen, ennen kuin meillä on kentällä yhtikästä mitään asennettuna, voidaan tehdä kaikki valmiiksi, voidaan testata kaikki valmiiksi, niin silloin myöskin tiedämme, että se on tehtävissä niin kuin on suunniteltu. Lähdetään siitä line designerista liikkeelle, eli tehdään 3D-layoutti. Sen jälkeen sitten alkaa meidän työkalusuunnittelu. Työkalut verifioidaan siellä simulointimallissa, katsotaan, että tuotteet valmistettavissa kyseisissä työkaluissa. Sitten kun se on tehty, sitten lähdetään itse robottisimulointiin, eli lähdetään tekemään offline-ohjelmointia. Ja sitten sen jälkeen tehdään se ihan valmiiksi asti ja ihan virtuaalisen käyttöönottoon asti, jossa sitten mukaan tulee myöskin logiikat. Kaikki robotit 100-prosenttisesti ohjelmoidaan aina etukäteen. Kaikki on valmiina, kun robotti on asennettu kentälle. Silloin me ei tarvita fyysistä robottia täällä vielä ollenkaan, eli meillä on olemassa robotista virtuaalinen malli, mikä vastaa täysin sitä samaa, mikä sitten tullaan tuonne kentälle asentamaan. Sieltä löytyy kaikki samat toiminnallisuudet. Siellä pystytään tekemään kaikki ohjelmat ihan täydellisesti oikein. Meillä on käskyt oikein, meillä on sekvenssit oikein siellä, eli se vastaa ihan täysin oikeaa robottia se, mitä me saadaan siellä tulos. Ja sieltä me sitten saadaan valmiiksi ohjelma, joka vaan ladataan tuonne robotille sitten, kun on käyttöönottovaiheen aikaa. Ehdottomasti ajansäästö ja myöskin iso rahallinen säästö sen tähden, koska ei tarvitse korjata asioita, me saadaan kaikki valmiiksi paikoilleen, kaikki on etukäteen testattu, katsottu, varmistettu, jigit ovat oikeanlaiset, työkalut ovat oikeanlaiset, robottien paikat ovat oikein, robottien huoltopisteet ovat oikein. Ja sitten kun yleensä meillä on projektiajat hirveän lyhyitä, niin silloin me saadaan mahdollisimman paljon tehtyä asioita etukäteen, jolloin se asennus- ja käyttöönottovaihe jää mahdollisimman lyhyeksi. Tehdasympäristö pitää olla myöskin mallinnettuna tuonne oikein, eli se, mutta siinä me käytetään sitten taas 3D-skannausta hyväkseen, eli me skannataan tuo meidän tehdasympäristö, jossa sitten tulee kaikki tehdasrakenteet, erilaiset tukipilarit ynnä muut kuvan mukaan, niin sillä saadaan sitten nekin hanskattua, mutta tänä päivänä se on ihan elinehto, että sitä tehdään. Käytetään Siemensin Process Simulate-ohjelmaa pääsääntöisesti tänä päivänä. Että ollaan siirrytty NX-maailmaan, niin ne on kaikki yhteensopivia ja kaikki meidän mallit löytyy Siemensin Teamcenteristä. Ne on kaikki yhteensopivia ohjelmistoja, niin silloin kaikki työskentelevät aina viimeisimmällä mallilla ja kaikki on oikein. Ne ovat vahvistaneet meidän kilpailuasemaa tässä kiristyvässä kilpailutilanteessa, eli me ollaan sen myötä entistä nopeampia, me ollaan entistä tehokkaampia niin ajallisesti kuin rahallisestikin. Meillä pitää olla joku etu, miksi me tehdään autoja täällä Uudessakaupungissa.
sen laadun tuottokyvyn lisäksi. Me ollaan joustavia, me ollaan nopeita ja meidän pitää jatkossa olla entistä nopeampia ja joustavampia. Ja tällä menetelmällä me saadaan varmistettua meidän tulevaisuutta.